No niin, terve kaikille. Ja nyt tehdään ääni, tänne sitten äänitiedostona tehdään nyt tuossa tämän tyyppistä materiaalia. Tota nyt sitten, ja Jokereilla on nyt sitten kahden pelin peräkkäinen pelikiertue. Ja tosin tota, tänään pelattiin niin kuin vieraspeli Kasastanissa, ja huomenna Jokerit siis isännöi Kasastanissa, mutta tota, Jokereille, tota, ei kun hetkinen. Joo, siis Kasastan voitti 4-1 Jokereille, tota, kun sitten huomenna revanssin aika, mutta se sitten jää nähtäväksi. Aka Parsin vahva avauserä katkaisi, meni yli latauksen puolelle. Jokerit ei ollut parhaimmillaan avauserässä. Idän kärkiryhmä AK Parsia vastaan. Vieraskaukalossa kahdessa jälkimmäisessä tekeminen koheni, mutta helsinkiläiset joutuivat silti poistumaan kaukalosta tappioniskassaan. AK Pars pelasi väkevästi ensimmäisen 20 minuuttia ja otti 2-0 johdon. Jokerit oli vaikeuksissa niin kiekolla kuin ilman, mutta rivit saatiin koottua erätauolla. Vielä toisessa erässä ei tulosta tullut, mutta kolmannessa Niklas Jensen onnistui iskemään kovennuksen, eikä tasoituskaan ollut kaukana. En tiedä, teimmekö tästä pelistä vähän liian iso. Mutta menimme vähän ylilatauksen puolelle. Ensimmäisessä erässä ei tapahtunut oikein mitään, ja siihen varmaan tämä peli hävittiin. Päävalmentaja Lauri Marjamäki harmitteli. Kova peli kahden huippujoukkueen välillä. He ovat olleet vahvassa vireessä ja tiesimme heidät tulevan kovaa alkuun. Emme pelanneet parasta peliämme ja jouduimme taka-ajajiksi. Toisessa ja kolmannessa erässä olimme ehkä parempi joukkue, mutta emme saaneet korottua eroa umpeen, Jensen vuorostaan kertasi. Päätöserässä Jokerit kohtasi tasoitusta, mutta 3 minuuttia ennen loppua onnistuikin jo kotijoukkueen tilanteessa. Jenseniltä lyötiin mailla kädestä ja lopulta Stephane Da Costa pääsi vapaasti laukomaan 3-1 maalin. Siinä hetkessä halusin jäähyn, mutta tämä on jääkiekossa eikä isku välttämättä ollut tahallinen. Kaikki tapahtui nopeasti. Kolmas maali oli kannaltamme harmillinen asia, Jensen sanoi. Tanskalainen katkaisi edellisessä pelissä 10 kamppailun mittaisen maalittoman putken. Hän onnistui myös Kasastaninsa tekemällä kauden 12 osuman. Pitkä maaliton putki on Jensenille harvinainen, mutta hän suhtautui asiaan rauhallisesti. Totta kai tuntuu hyvältä saada taas onnistumisia, jos jääkiekossa tulee tuollaista jaksoja, vaikka tietysti haluaisi tehdä maaleja koko ajan, joka ilta ei voi onnistua, mutta tärkeintä vain yrittää pelata oikealla tavalla. Valitettavasti tämä iltatulos oli maalista huolimatta huono, hän mietti. Jensenin osuma syöttöpisteet saanut veli-Matti Savinjanen puhkaisi samalla 100 tehopisteen rajan KHL:n runkosarjapeleissä. Hän rikkoi rajapyykin 22 suomalaispelaajaa ja Savinäisen tehot 227 ottelussa ovat 53 plus 47 yhteensä 100.
Jokerit ja Askars kohtaavat uudelleen maanantaina Kasastanissa. Ottelu piti pelata alkuja Helsingissä, mutta jouduttiin siirtämään ja käytännössä järjestelyjen takia peli on helpointa pelata Kasastanissa. Paransimme tänään toiseen ja kolmanteen erään, jolloin tästä tulikin maalin peli. Tänään ei riittänyt, mutta huomenna jatketaan. Kaikki pitää lyödä likoon, Marjamäki painotti. Ei ihan parasta jokeria nähty, mutta huomenna on sitten kotiottelu. Tosin Kasastanissa jokerit isännöivät. Mutta ei tässä sen enempää, että sitten siinä seuraavaan peliin ja katsotaan nouse, muuttuuko, onnistutaanko kääntämään kelkka.